No moi! Anna täällä, sun artisti-äänikoutsi ja musaope. Ja viikko on taas vierähtänyt, mikä tarkoittaa sitä, että on uuden reaktiovideon aika. Erityisesti aikaisempaan Ginger-video-reaktiooni tuli ehdotuksia bändistä nimeltä Unleash the Archers. Ja niinpä tänään vietetäänkin aikaa heidän parissaan ja heidän Awakening-biisinsä parissa. Kuten aina ennenkin, olen pitänyt taustatutkimukseni mahdollisimman minimaalisena ja vähäisenä yllätysmomenttia säilyttääkseni. Mut pitemmittä puheitta aloitetaan. Jännää. Hienosti jännitettä kasaava pedaaliääni. Vähän tämmönen paha enteinen fiilis. Aika modernia äänimaailmaa. Herättelyä. No niin. Hyviä riffejä ja harmonioita. Alright. Mikä sisääntulo? Kontrolli, vapaus, rentous. Night sky. Yeah. Hieno. Hyvä äänen sijoitus. Tommoset korkeat nuotit jää helposti kurkkuun. Darkness. Britney varmaan pääsis paljon korkeammallekin. Aika hieno vaihdos tuuriin oikeesti. Tää on vähän beltimpi tää soundi kertsissä. Ai vitsi miten hieno. Vähän leopati liikkuu tuossa vibraatossa, mutta se taitaa olla artistinen valinta. Britneyllä on aika hyvä ääntymys. Palataan tossa vähän taaksepäin ennen kuin unohan kaiken mitä pitää sanoa. Vitsi mikä tekniikka, vitsi mikä stamina. Tää on ollut aivan täyttä tykitystä heti siitä asti kun Britney aloitti. Hän tykkää käyttää aika paljon tällaista overdrive-tyyppistä äänenmuodostusta ja hän on myöskin aika paljon semmosessa rintaääni belt sekoituksessa, mutta sit se onkin tiiviimpää tuossa kertsin puolella, mikä on mun mielestä ihan mukavaa vaihtelua siihen, että siellä on yeah, wow, yeah,
vähän enemmän raspia tuolla säkeistössä, mutta sitten kun Stellar Constellations Rise, niin melodia nousee ja fiilis tulee jotenkin eeppisemmäksi ja samalla hän kiinteyttää lauluäänensä ja jotenkin maadoittaa ja belttaa rockisti, mutta kuitenkin tiiviimmin, mitä tuolla säkeistössä. Britney käyttää myös tosi kivasti vokaaleja, eli missä se olisi semmonen hyvä esimerkki? Laitetaan vaikka tosta. Wow. Kaikki on tosi hienosti edessä. Jos se olisi E-painotteista, niin sit se jäisi helposti tonne kurkkuun. Heti siitä ensimmäisestä nuotista kuuli, miten upeasti... Miten hieno pysäytys, nyt en pysty keskittymään. Noin. Heti ensimmäisestä nuotista asti siis näki, että hän sijoittaa äänensä tosi tietoisesti ja tosi hienosti oikeanlaisella vokaalin ja äänenmuodostuksella tänne eteen, ettei se ääni lukittaudu tonne kurkkuun. Hän ei pystyisi laulamaan tähän asti ollenkaan, jos se ääni jäisi tonne kurkkuun. Se kasaisi jännitettä ja hän ei pystyisi jatkamaan kovinkaan pitkälle sellaisella tekniikalla. Mutta vau, Britney on vaikuttanut minut suuresti tähän mennessä. My pulse begins with a note on. A voice is calling my name. It always starts as whispering, then manifests to a scream. Yeah. I'm drawn to the creature that wakes me. Bound to them by the curse. My soul exists only to serve. Kyllä. Tässä mä puhun aika paljon siitä rennon tuetusta lauluasennosta, ja se ei ole vaan ja ainoastaan täällä hartiaosastolla, se ei ole vaan ja ainoastaan täällä rinnan puolella, vaan se koskee koko kehoa. Laulajan pitää ajatella tosi holistisesti, eli kokonaisvaltaisesti. Huomaa, miten Britney esimerkiksi taivuttaa vähän polviaan. Hän pystyy näin ottamaan hyvin yhteyttä keskivartalotukeen. Syvä hengitys helpottuu ja tuki helpottuu luonnollisesti tällä tavalla paremmin. Hänen koko hartiaosastonsa, hänen koko ryhtinsä on hyvin tuettu, mutta hänellä on silti siellä todella maadoittunut ryhti. En oikein osaa kuvailla sitä paremmin. Tämä kuva kertoo tosi hyvin usein, mitä mä tarkoitan rennon tuetulla. Ehkä mä coachina laittaisin pikkusen leukaa taaksepäin. Tuossa on vähän vaarana kokemattomalla laulajalla kerätä tänne jännitettä, mutta ilmeisesti Britneyllä ei ole sitä ongelmaa, koska hän pystyy tuottamaan näin rennosti. Tämä laulu vain putoaa hänestä ulos. Mutta kun laulat jatkossa, niin kiinnitä tähän rennon tuettuun asentoon huomiota. Sä haluat saada tommosen joustavan, mutta tuetun olon itsellesi, kun laulat. Kivoja kiksejä. Yeah. Tää alusta on niin kiireinen. Mutta melodia on tuollaista laajaa linjaa. Tosi laulavaa. Yeah. Yeah, go girl. Hieno vibraatto. Leuka vähän liikkuu. Britney leuka vähän liikkuu tuossa vibraatossa, mikä laulukoutsille voisi olla merkki jännitteestä. Se leuka ei mene ihan alas rennosti, mutta musta tuntuu, että toi on artistinen valinta, koska se ei ole joka kerta tässä kappaleessa liikkunut noin paljon.
Ja pitää muistaa esimerkiksi tämä Whitney Houstonin leukahan legendaarisesti liikkuu tosi paljon. Eli jos sä päätät, että mun lavakarisma nyt tarvii vähän lisää, nyt mä liikutan mun leukaa, mutta tiedän, että mun tekniikka on kunnossa, se on ihan okei. Silloin leuan liikkuminen ei ole hälyttävä asia. Katsotaan, miten vaivattomasti kaikki tulee. Raulin ilme projektoi eteenpäin. Leukatukkuun. Kyllä. Kyllä. Oh. Tyylikästä. Ai vitsi, miten tiukkaa. On niin eeppinen. Joo. Tässä välissä on niin hienosti tehty. Oh, Whitney. Yes. Tuo jotain niin hienoa lisää tähän miesääni, oliko hänen nimensä Grant. Ja tulee semmonen hieno androgyyninen viba. Oh. Silkää rippi. Okei. Okay. No. Unleash the Archers tarjosi sellaista tulta ja tappuraa mun iltapäivään. Tuo koorus on niin tarttuva. Mä varmaan laulan sitä vähintään koko loppupäivän, mikä oli mun mielestä äärettömän hienoa, että Stellar Constellations Rise lyriikan puolesta myös melodia nousi ja sitten Britney lisäsi sinne peltin mukana sitä eeppisyyttä. Se oli todella hienosti ja tyylikkäästi tehty. Tämä kappale on pitkä, tämä kappale on vaativa monella tapaa. Monelta loppus puhti kesken kaiken. Ihan paremmaltakin soittajalta ja laulajalta tämän bändin virtuoottisuus kuuluu, näkyy kaikkialla soittajissa, sävellyksessä. Se leikitteli tosi tyylikkäästi mun mielestä duuri- ja molliharmonioilla. Ja mikä oli ihanaa, niin jokainen soittaja ja laulaja sai olla framilla. Ja se lisäsi mun arvostusta yksilöä kohtaan huomattavasti, kun sai ihailla tekniikkaa, esimerkiksi kitaristi ja basisti ja rumpalin, mistä soittotekniikoista en nyt silleen suoranaisesti paljon tiedä. Tämä kappale on tosi fyysinen, vaatii paljon varmasti lämpäystä. Ethän se suoraan herättyäs voi lähteä juoksemaan. Esimerkiksi se vaatii tietynlaista fyysistä lämmittelyä, että sun keho pääsee vaikka esimerkiksi laulajana tuollaisiin korkeisiin nuotteihin tuolla tekniikalla, tuolla raspilla etenkin.
Voihan Unleash the Archers. Tää oli upea aloitus ja varmasti hyvän upean Unleash the Archers-matkan aloitus, mikä mulla on edessä. Okei, ennen kuin mä höpötän taas koko loppuiltapäivän ja myöhästyn töistä, en voi taas kuin kiittää tästä mahtavasta ehdotuksesta ja lisää voi ehdottaa tuonne alas. Please, ehdota. Ollaan siellä yhteyksissä ja jutellaan. Kerro mulle, mitä olit mieltä mun reaktiosta ja tästä hienosta biisistä, mistä ainakin tämä entinen ja ehkä vähän edelleenkin Iron Maiden fanityttö tykkäsi tosi paljon. Ja jutellaan ja suunnitellaan tulevaa. Seuraavalla kerralla nähdään. Moi moi!